Haloo, kuuluko? Moi vaan kaikille. Mun nimi on tosiaan Natanael Sinisalo ja tänään mä tuun puhumaan tiimityöskentelystä WordPressin parissa. Ja alun perin mä suunnittelin silleen, että mä tulisin puhumaan siitä, että miten me MEOMilla käytännössä käytetään eri työkaluja ja muuta. Otahan tää mikki pikkasen heittää tuolta. Että miten me käytetään erilaisia työkaluja ja miten meidän, niin kuin, miten meidän työt menee siellä niin kuin organisaation sisässä. Sitten mä rupesin miettimään sitä, että semmoisen pystyisi puristamaan yhteen blogipostaukseen, se olisi ihan riittävästi. Että ei meidän kannata haaskata puolta tuntia siihen, että mä tuun selittämään blogipostauksen tänne. Joten mä sitten mietiskelin, että mitä mä oikein haluan kertoa. Ja mä tuun puhumaan niiden käytännössä semmoista neljästä eri teemasta, mitkä on mulle ollut tosi jotenkin vaikeita ja kipeitä siinä. Mä oon siis niitä, mä oon vielä aika nuori kaveri ja mun WordPress-kokemus on silleen käytännössä kaikki MEOMista 4,5 vuoden aikana, mitä mä oon täyspäiväisesti siellä tehnyt. Ja käytännössä mä tuun puhumaan muutamista semmoista asioista, mitkä on ollut semmoisia, että niinku vasta tässä oikein 4 vuoden jälkeen on ruvennut ymmärtämään se, että hei, näin ne asiat olisi pitänyt tehdä. Ja mä olisin toivonut, että joku olisi kertonut nämä asiat mulle silloin, kun mä aloitin. Mutta ekaksi MEOMista. Kuinka moni täällä on kuullut MEOMista? Aika moni. Siistiä. Tosi siistiä kyllä. MEOM on tosiaan Jyväskylässä sijaitseva. Me ollaan nyt mainostoimisto, digitoimisto. Ehkä me ollaan tiivistetty itsemme silleen, että me ratkaistaan monimutkaisia liiketoiminta- ja markkinointihaasteita design- ja teknologian avulla. Ja me ollaan tosi design-vetoinen WordPress-talo. Me tehdään niin pääasiassa WordPressia. Ja me aloitettiin Tompan kanssa MEOM vuonna 2011 syksyllä. Me käytännössä vuokrattiin kahdestaan tila, tämmöinen toimitila, ja ruvettiin siellä tekemään me tehtiin vielä freelancerille silloin hommia, että meillä oli molemmilla toiminimet, ja sitten me ruvettiin funtsiin samalla, että voisi ruveta tekemään jotain tämmöistä juttua yhdessä. Ja sitten oikeastaan vuosi sitä eteenpäin niin perustettiin, meille tuli siinä välissä, meidän eka työntekijä, tuli eka meille työharjoittuna, se oli fronttideva ja Tiina, ja sitten sen jälkeen vuonna 2012 syksyllä, että vuosi tästä eteenpäin, me sitten perustettiin Oy, MEOM Oy, ja nyt sitten meille tuli samalla 2 uutta osakasta, jotka niin meidän myyjiä samalla ja hoitaa tämmöistä talouden ja muuta puolta. Ja me oltiin silloin, kun me perustettiin, me oltiin 23 Tompan kanssa molemmat, eihän me tiedä oikeasti hirveästi mitään, että miten tämmöistä yritystä oikein pyöritään. Me haluttiin tehdä kuitenkin siistejä juttuja, me oltiin valkattu jo silloin oikeastaan, että me tehdään niin VPn päälle juttuja. Me fokusoitiin paljon myös niin markkinointijuttuihin ja semmoisiin, mutta niin koko ajan se fokus siirtyi enemmän VPCen. Ja nyt sitten 4,5 vuoden jälkeen meitä on 13. Et me ollaan kasvattu kuitenkin kohtuullista vauhtia tässä. Ja se on ollut samalla myös niin kuin haasteellista, kun samalla yrittänyt opetella WordPressia ja sitten yrittänyt ymmärtää jotenkin, että miten ihmeessä pyöritetään yritystä. Ja me työskentelee 6 tekniikan parissa. 4 tekee täyspäiväisesti niin kuin VP-koodista. Meidän designerit tekee paljon muutakin kuin VPtä, mutta niin kuin meillä on ehkä meillä joku 70% meidän liikevaihdosta tulee VPstä suunnilleen. Eli tämä on siis käytännössä 4 teemaa, mitä mä oon oppinut 4,5 vuoden aikana, kun mä oon työskennellyt tai toiminut CTO:na tämmöisessä toimistossa, joka tekee VPn päälle paljon juttuja. Ja aloitan suoraan ensimmäisestä jutusta. Eli oikeisiin asioihin keskittyminen, se on varmasti monelle tosi hankala juttu. Itse asiassa hauska tarina tästä 2 viikon takaa. Me menin tuossa muutama viikko sitten naimisiin, ja sitten me ollaan ruvettu suunnittelemaan vaimon kanssa, että me lähdettäisiin tuossa ensi vuonna vähän pidemmälle reissulle Aasiaan. Ja sitten se reissu, kun ruvettiin suunnittelemaan sitä reissua, niin mitä mä rupesin ensimmäisen tekemään. Mä oon siis tämmöinen vähän introvertti, mä tykkään tosi paljon teknologiasta, sen takia niin CTO-rooli on ollut mulle tosi hyvä. Mä rupesin ensimmäisen suunnittelemaan, että mitä tavaroita mä otan sinne mukaan, tai mitä tavarat meidän kannattaa pakata sinne. Rupesin vertailemaan, että hei, matkapyyhkeet, no polyesteri, onko tämä nyt hyvä? Hei, jotkut puhuu, että niitä pellaa vaan tosi jees juttu. No sitten seuraavaksi mä laitoin Excel-taulukon pystyyn, rupesin meidän keittiövaalla punnitsemaan niitä tavaroita. Ja laittelin sinne taulukkoon silleen, että saa mahdollisimman tiiviiksi sen jutun. Ja tämä hauskinta tässä on se, että ei me vielä oltu päätetty, mihin me ollaan menossa tai mitä me tullaan siellä tekemään. Mutta mä rupesin kuitenkin, se tavallaan on ollut mulle hirveän luontaista ruveta tekemään niin kuin siitä suunnasta juttuja. Ja ensimmäinen asia, mikä on niin mulle ollut tosi kipeä, on ollut se, että miten toimitaan ihmisten kanssa. Ja
Oikeastaan ensimmäiset vuodet, kun mä, niin perustettiin MEOMia, niin mä käytännössä keskityin tosi paljon siihen, että miten meidän teknologia menee, mutta mä keskityin hirveän paljon tavallaan siihen, että mä tein asioita, yritin tehdä asioita mahdollisimman hyvin teknisesti, ja mä välillä saatoin murehtia sitä, että hei, että mitä, että jos joku niin kuin tämmöinen toinen developer tulee tsiigaan näitä juttuja, että mitä se niin kuin musta oikein ajattelee. Ja se on ihan hölmösti ajateltu. Ei se niin kuin, totta kai pitää keskittyä myös sen teknologiaan, mutta siinähän fokus ihan katteessa, että niin kelle sä sitä juttua teet ja minkä takia sä niitä juttuja oikein teet. Ja me nyt ollaan pikkuhiljaa uskallettu enemmän nyt keskustella meidän, tai niin kuin ruvettu keskustelemaan enemmän meidän asiakkaiden kanssa ja oikeasti kysymään, että hei, että miten te olette, niin kuin, minkä takia te olette ruvenneet tekemään kanssa juttuja ja muuta. Ja sitten se on ollut aina tosi silmiä avartava, ehkä vain myös surullista huomata se, että niin kuin ne tekniset asiat ja oikeastaan se niin kuin meidän brändi ja kaikki muu on ollut tosi niin kuin toisarvoinen seikka loppupeleissä. Esimerkkinä just se, että me ollaan mietitty hirveän paljon vaikka sitä, että mitä me kirjoitetaan meidän nettisivuille, miten me markkinoidaan meitä. Ja sitten loppupeleissä me kysytään meidän asiakkaat, ne sanoo, että hei, että meillä oli nämä 4 toimistoa suunnilleen, mitä me vertailtiin. Kaikki näytti suunnilleen samalta. Te olitte tosi kivoja tyyppejä, mä valittiin sen takia teidät. Ja sit siinä on vähän aikaa se, että no, että niinpä tietenkin, mihin me ollaan keskitytty tässä nyt, tai mihin mä oon keskittynyt 4 vuotta. Meillähän nyt on onneksi muitakin tyyppejä, jotka siellä hoitaa, mutta niin kuin se, että alkuun mä luulin sitä, että CTO-rooli olisi sitä, että hei, että mä vaan valkkailen teknologiaa, that's it. Mutta nyt mulla on ihmisiä tavallaan niin kuin alaisena, ne on työkaverta, mutta samalla on tajunnut vaan sen, että niin kuin muuhan pitää johtaa niitä. Ja samalla tavalla, vaikka mä olisin kenellä tahansa duunissa, niin tajua sen, että niin kuin mun pitää ensisijaisesti oppia toimimaan ihmisten kanssa ja vasta toissijaisesti sitten niin kuin se teknologia, vaikka sekin on tosi tärkeä juttu, mutta se, että jos sä oot sellainen persona, että ei kun haluat tehdä duunia sun kanssa, niin mitä siitä on hyötyä, vaikka sä olet maailman paras siinä hommassa. Ja kun puhutaan ihmisistä, niin on tosi tärkeää myös puhua kommunikaatiosta. Ja nämä on siis sellaisia asioita, kuten huomaatte, niin nämä on tosi itsestäänselviä juttuja, mutta niitä on tosi hyvä muistuttaa itselleen. Ja ylipäätänsä niistä on mun mielestä tosi tärkeää myös keskustella niistä, että mitkä niistä, tai miten ne asiat on ollut haasteellisia, koska kommunikaationkin opettelu, mietitään sitä, että on tosi paljon kaikkia kommunikaatiokonsultteja nykyään muuta, jotka opettaa ihmisiä kommunikoimaan toistensa kanssa. Että se on, niin kuin, se on semmoinen asia, johon saa uhrattua ihan saman verran aikaa kuin siihen, että sä opettelisit vaikka jonkun VP-korea ihan läpi kotaisin tai mitä ikinä. Niin siitä on tosi tärkeää, että sitten edes niin kuin jonkun verran puhutaan enemmänkin. Ja mulle ehkä niin kuin 4,5 vuoden aikana tosi vaikea juttu oli se, että mä en meinannut uskaltaa nuorena kaverina, totta kai ei ollut ammatillinen itsetunto ihan hirveän korkealla, niin se, että puhua asiakkaalle silloin, kun hommat on menossa vähän munilleen. Että jos joku aikataulu on välähtämässä tai muuta, niin mä aina olisin, että joo, kyllä mä nyt kokeilen tehdä näitä tälleen, kyllä mä nyt pääsin vielä tuohon deadlineen ja muuta. Ja sitten kun ne kertyy ne hommat, niin eihän se tule yhtään mitään. Sitten valvoo öitä siinä, kun on liian kiire. Ja se niin kuin, loppupeleissä ne aikataulut menee kuitenkin jossain vaiheessa sitten ihan munille. Ja sitten sen jälkeen asiakkaan tuo tyytymättömiä, sä oot tyytymätön sun elämää. Ja niin, miten sä lähdet mistä suunnasta lähdet korjaamaan sitä juttua? Ja se on vaan vaatinut sen, että joutunut niin rohkenemaan kertoa asioita riittävästi etukäteen. Ja sillä tavalla niin nuorille tuntuu olevan muutenkin hirveän haastavaa se, että arvioi realistisesti sitä, että kauan mihinkin asiaan menee aikaa. Ja että jos joku deadline on myöhässä, sehän on tosi noloa kertoa sun työnantajalle, että hei, että me ollaan nyt aikataulusta tässä myöhässä, että me ollaan niin monta päivää aikataulusta tässä myöhässä. Että se ensimmäinen reaktio on se, että no mä yritän nyt kuitenkin tehdä, vaikka se ensimmäinen reaktio pitäisi olla se, että hei, että miten me saataisiin tämä aikataulu sillä tavalla, että meillä ei olisi niin kiire, että jengi ei joutu stressaamaan ja tekemään niitä juttuja yömyöhille asti. Ja se on ollut semmoinen niin kuin, no, tosi vaikea asia, mikä on vasta tässä niin kuin vuosien aikana. Ei mulla oikein niin kuin suoraan antaa mitään tippejä, se kehittyy siitä, mutta tärkeää pitää mielessä se, että opettelee olemaan niiden asioiden kanssa niin kuin rohkeita. No sitten seuraava teema. Aloita pienestä, pidät asiat simppelinä. Ja tämä oikeastaan tuli siitä mieleen, että kuinka moni täällä on seurannut, tai kuinka moni tästä on niin kuin ohjelmoja, kuinka moni on seurannut JavaScript-skeneä nyt? Jonkun verran täällä.
JavaScript on siis tämmöinen ohjelmointikielinen, jotka ei tiedä, jossa on, se on nyt no varmaan yksi WordPressin parissa varsinkin yksi keskustelluimmista kielistä, ja siihen niin kuin ruvetaan ajaan tosi paljon nyt sen päälle juttuja. Ja JavaScript niin kuin kommunitiossa on tosi mielenkiintoinen semmoinen homma, että siellä jengi rakentelee tämmöisiä sovelluskehyksiä ihan tosi paljon. On niin kuin miljoonaa erilaista juttua. Voisi vaikka miettiä sitä, että jos graafisella suunnittelijalla valitaan, että rupeeksi käyttää Photoshopia vai rupeeksi käyttää Sketchia vai mitä tämmöistä, niin kuin JavaScript-kehittäjällä on hullu määrä kaikenlaisia erilaisia sovelluskehyksiä, mitä niillä on niin kuin mahdollista valita. Ja se on muodostunut ongelmaksi. Se on muodostunut ongelmaksi mun mielestä ihmisille niin kuin, silleen mindsetillisesti, että ihmiset, ne, useimmiten ne sovelluskehykset on siis niin kuin suunniteltu silleen, että niillä pystyy rakentamaan semmoisia sovelluksia, jossa on niin kuin joku no tuhansia riviä koodia, kymmeniä tuhansia riviä koodia. Ja sitten ihmiset, jotka on vasta aloittanut JavaScriptin, ne rupeaa miettimään silleen, että joo, että niitä, mikäs mun kannattaisi niitä valita. Ja sitten kun kysyy, että niitä, no kauan olet tehnyt JavaScriptin, no mä oon vähän käyttänyt jQuery, mä oon tässä nyt vuoden verran suunnilleen kirjoittanut. Joo, no mitä sä tarvisit siltä se frameworkilta? No en mä tiedä, että no kerro mulle vähän, että mitä kaikkia vaihtoehtoja mulla olisi. Ja ne työkalut ei ole tarkoitettu ollenkaan siihen pisteeseen, vaan se ihminen pärjäsi paljon pienemmällä siinä vaiheessa. Ja se käyttää ihan hullun paljon aikaa siihen, että se miettii, että kannattaisiko minun ruveta käyttämään Angularia, kannattaisiko minun nyt käyttää Reactia ja niin kuin muuta. Vaikka se niin kuin ei edes oikeasti ymmärrä sitä, että mitä se loppupeleissä tulisi tarvitse. Se on tosi surullista mun mielestä. Koska mä en tiedä oikeastaan, että mistä se ongelma on lähtisi. Ehkä se on siitä, että me saatetaan yrittää näyttää jotenkin toisille ohjelmoille, niin varsinkin ohjelmoina. Yritetään näyttää, että me ollaan coolia tyyppejä ja me osataan tehdä näillä kaikilla uusimmilla värkeillä. Mutta sitten se, että sit varsinkin kun nuoria tulee rupeaa tekemään VPtä, niin minkälaista mallia se antaa niille? Me ollaan tehty vuosia niitä juttuja. Me ymmärretään, että miten JavaScript toimii niin kuin sieltä ihan syvältä. Ja sitten tulee silleen, että okei, te käytätte noita juttuja, meidänkin kannattaa käyttää niitä. Eihän se sillä tavalla mene. Mulla on tässä esimerkkinä nyt, kun me ruvettiin käyttämään Gittiä, se oli varmaan joku toinen vuosi suunnilleen, missä vaiheessa me ruvettiin käyttämään Gittiä. Ja sitten me ruvettiin miettimään jossain vaiheessa, me tehtiin se alkuun kaikki masterbranchiin, jos jotkut on käyttänyt Gittiä. Gitti on siis versionhallintaohjelma koodareille, jossa tehdään, niin kuin, sillä pystyy, se auttaa tosi paljon, että pystyy tekemään tiimissä niin kuin WordPress-projekteja. Ja jos rupeaa googlailemaan git branching, ja branchit tarkoittaa sitä, että sulla on niin sellaisia kehityshaaroja, joihin sä rupeat sitten, niin kuin, joihin kukakin henkilö tekee omia muutoksia, ja sitten niitä haaroja yhdistellään. Jos sä menet kattoon Googlesta, että mitä niitä git branchi, minkälaista niin git branchin mallia kannattaisi tehdä, sieltä tulee tämmöinen kuva. Ja mulla ei ollut siis silloin kokemusta, kun me ruvettiin miettimään branchia, niin mulla ei ollut vielä kokemusta siitä, että miten git branchit toimii, ja mä rupesin kattoon tämän kuvaan, niin sen, että no joo, että aika monimutkaiselta näyttää, että no jos vähän aikaa vielä pärjättäisiin ilman näitä brändsejä. Ja se oli sitten väärä lähestymistapa tavalla siihen. Se kuitenkin, musta tuntui siltä, että mun pitää tehdä heti asiat jotenkin tolleen tosi monimutkaisesti. Niin musta vaan tuntui siltä, että mä teen ne asiat hyvin, niin mun pitää tehdä ne niin kuin tälleen, miten muut fiksut ihmiset on tehnyt. Ja sitten me ruvettiin kuitenkin kokeilemaan vähän, että no miten me nyt saataisiin mahdollisimman kevyesti tehtyä. Mä siis tiesin tässä vaiheessa jo sen, että uusien työkalujen ja uusien työnkulkien niin kuin tekeminen ottaa aikaa tosi paljon. Ja sitten no siis puolikin vuotta saattaa oikeasti mennä siihen, että jos tulee joku uusi työnkulku, niin että koko porukka on omaksunut se. Ja me sitten ruvettiin kokeilemaan vähän kevyempiä malleja. Ja me kehitettiin tämmöinen malli. Meillä on tuossa käytännössä jokaisella kehittäjällä omat branchinsa. Sitten niistä ajetaan developmenttiin, joka ajetaan sitten tämmöisille staging-palvelimille, mistä asiakas pääsee katsomaan sitä. Ja sitten sieltä development-branchista siirretään masteri, josta siirretään tuotantoon. Ja tämä on toiminut tosi hyvin meillä vuodella, ja ei tarvinnut tuon monimutkaisempaa systeemiä oikeastaan tehdä. Me ei ole tarvinnut miettiä mitään niin kuin versiointeja, ei oikein mitään niin kuin kunnollista, mitään nimeä myös käytetään. Jos esimerkkinä me halutaan, joku rupeaa kehittämään jotain vähän erityisempää featurea, me pystytään tekemään tuommoinen. Laitetaan vaan sinne kautta joku featuren nimi. Ei tarvitse sen ihmeempää olla. Sitten jos me ruvetaan tekemään uutta versioa, niin nyt tuo rupeaa vähän nettejä monimutkaisemmalta, mutta käytännössä mä oon vaan ottanut omasta laitan itselle uuden kehityshaaran, joka on vaikka joku new version kautta natte. Ja sitten sen jälkeen meillä on oma development branch sille, ja sieltä ajetaan sinne staging-palvelimelle. Ja tuokin on vielä niin kuin tosi paljon simppelimpi kuin mitä se niin kuin alun perin, mitä mä mietiskelin.
oli. Ja tämä on vaan silmiä siinä mielessä, että me ei ole tarvittu tuon enempää. Miksi me käytettäisiin monimutkaisempaa juttu, jos me ei tarvita tuon enempää? Meillä on kuitenkin niin pieni tiimi, että ei me ole kuitenkaan mitään sitä yhtä isoa sovellusta rakentamassa. Tämä on pienempiä WordPress-projekteja. Ja mun mielestä kannattaa mietiskellä paljon sitä, että niin kuin, kuinka monimutkaisesti oikeasti tekee asioita. No sitten seuraavaksi. Tämä auttaa itse asiassa siihen, auttaa pitämään asioita simppelinä oikeastaan siinä vaiheessa, kun aloittaa. Ja meillä oli varmaan 2-3 ekaa vuotta, että me ei oikein dokumentoitu mitään. Ja se sitten kostautui aika paljon jossain vaiheessa. Meillä rupesi olla aika paljon projekteja. Ja alkoi olemaan kiire. Ja sitten sitä tietoa, kun oltiin opeteltu vuosien varrella, niin sitä tietoa alkoi siiloutua silleen, että joku tiedosteli meidän Tiinan takana, joku tiedosteli jonkun meidän toisen fronttikehittäjän takana, paljon tietoa oli mun takana. Pitkään oli silleen, että kukaan muu ei osannut julkaista projekteja kuin mä. Ja sitten jossain vaiheessa se muuttui siis semmoiseksi, että mulla oli tosi kiire, sitten meidän piti julkaista joku projekti, ja mulla oli niin kuin tosi nafti aikataulu jollekin jutulle. Ja sitten mä joudun kuitenkin käyttämään muutaman tunnin siihen, niin kuin siitä mun naftista aikataulusta, että mä joudun julkaisemaan jonkun jutun. Siinä vaiheessa siis tuntui, että joudun julkaisemaan sen jutun vielä, että niin kuin venähteli päivät ja kaikkea muuta. Ja sitten me ollaan pikkuhiljaa vasta oikeasti ruvettu ymmärtämään sitä, kuinka tärkeä dokumentaatio loppupeleissä on. Ja käytännössä dokumentaatiossa on se siisti juttu myös, että kun sä rupeat tekemään dokumentaatio, niin sä ymmärrät sen, jos sun joku juttu on liian monimutkainen. Esimerkkinä vaikka se, että jos me oltaisiin dokumentoitu tuo Git-branch-malli, niin se olisi ollut ehkä 8 sivua suunnilleen tuo niin kuin ensimmäinen malli, että me oltaisiin kirjoitettu sinne, että näin kaikki asiat menee. Mutta nyt, kun meillä on tuo malli, niin ei me tarvitse kuin 2 A4:sta suunnilleen. Että se niin vähän pakottaa myös ajattelemaan, kun dokumentaation kirjoittaminen on niin kuivaa, että se vähän pakottaa ajattelemaan sitä, että miten mä voisin tehdä tämän mahdollisimman helposti ja miten ihmiset ylipäänsä lukisi näitä dokumentaatioita. Ja dokumentaatiosta voin antaa semmoisen vinkin, että kannattaa vaan aloittaa. Ei kannata ruveta miettiä, että mikä työkalu nyt olisi paras tähän hommaan tai muuta. Me käytetään edelleen Google Docsia. Ja sitten jos me tarvitaan jotain koodisnippettejä, me laitetaan ne GitHubin gistsiin. Tai ihan mikä tahansa vastaava käy ihan tosi hyvin siihen. Niin sitä ei kannata yrittää alkuun tehdä liian monimutkaista projektia myöskään. Vaan aloittaa vaan jostain ja sitten lähtee miettimään taas, että hei, mitä kaikki juttuja mä nyt oikeasti tarvisin tähän. Ja oikeastaan sitten päästään viimeiseen asiaan, joka tuli mulle aika yllätyksenä myös siinä. Silloin kun rupesin yrittäjäksi, niin mä olin aikaisemmin tehnyt oikeastaan myyntihommia. Mä tein vähän freelancerina juttuja, mutta mä tein samalla niin kuin myyntihommia. Ja sitten kun rupesin yrittäjäksi, niin mulla oli sellainen fiilis, että nyt mä pääsen niin kuin tekemään kaikki sille jotenkin omalla tavalla ja nyt mä pystyn, tai että kaikki on nyt siitä kiinni, että kuinka nopeasti mä teen juttuja ja muuta. Oli hirveän innoissa asioista ja niin kuin halusi tehdä hirveän siistejä juttuja, halusi tehdä niitä hirveän nopeasti. Mutta sitten jossain vaiheessa tajusi sen, että ne asiat ottaa tosi paljon aikaa. Siis niin kuin uskomattoman kauan aikaa ottaa, vaikka sitä kuinka tekisi pitkiä päiviä, vaikka sitä kuinka lukisi illat kaiken näköisiä artikkeleita, vaikka sitä kuinka opiskelisi, niin ne asiat ottaa aikaa. Ja varsinkin nyt, kun on tämmöinen startup-kulttuuri ja puhutaan siitä, että koko ajan pitää opiskella ja muuta, niin musta tuntuu, että se on jopa vähän haitallista, että sitten niin kuin ihmiset tsemppaa koko ajan, että opiskele koko ajan lisää ja niin kuin yritä koko ajan enemmän. Sä fokusoit tavallaan siinä vaiheessa enemmän sit sitä siihen, mitä sä oikeasti niin kuin itse haluat tehdä, etkä siihen, että mikä olisi oikeasti kaikkein järkevintä tehdä. Ja se jotenkin siihenkin vaan auttoi mulla ehkä niin kuin eniten aika siihen, että rupesi ymmärtämään sen, että kuinka jotenkin kauan aikaa asiat kestää. Meillä, mä jos näytän tuosta, mulla on tässä esimerkkinä, että mistä me lähdettiin. Meillä alkuun me otettiin töitä sisään ihan pelkästään sähköpostilla. Me käytettiin Photoshopia, sitten me käytettiin Devi-hommissa Vampia. Ja sitten kaikki tapahtui FTPn kautta. Että me työnnettiin projekteja FTPn kautta sisään ja sitten se kaikki niin kuin uuteen projektiin hyppääminen oli tosi hidasta. Siinä kesti, niin kuin, projektin julkaisu kesti joku 1,5 tuntia, kun sä oottelit sitä, että ne tiedostot siirtyi sinne FTPlle. Ja sitten se, että jos sä hyppäsit siihen projektiin, niin sen jälkeen siinä kesti 2,5 tuntia, että sä sait ne tiedostot eka omalle koneelle. Ja sitten samalla, kun asioita ei ollut millään tavalla oikein dokumentoitu, niin sitten sun piti vielä käydä kyselemään, että hei, että miten sä nyt oot tehnyt tämän yhden jutun, miten sä nyt oot tehnyt tämän toisen jutun.
Mutta se oli kuitenkin se realiteetti, mistä me käytännössä aloitettiin. Ja nyt oikeastaan 4,5 vuoden jälkeen me ollaan tässä pisteessä. Tuo näyttää tosi simppeliltä, sitä se onkin, mutta siihen on kestänyt oikeasti 4,5 vuotta, että on oikeasti sisäistänyt sen, että miten asiat kannattaa tehdä ja mitä työkaluja meidän kannattaa käyttää. Ja on tuossa vielä paljon työtä, mutta nyt sitä on jotenkin oppinut pikkuhiljaa myös ymmärtämään sen, että ne asiat tulee ottamaan aikaa ja olla tyytyväinen siihen, mitä on jo saanut aikaa, olla tyytyväinen siihen, mitä osaa jo tällä hetkellä. Ja se on ollut semmoinen ratkaiseva juttu ehkä meidän sisällä siihen, että ihmiset on ruvennut suhtautumaan niiden töihin myös eri tavalla. Että kun ei ole jatkuvaa semmoista fiilistä siitä, että sun pitää saada koko ajan kehitettyä juttuja, vaikka se kehittyy koko ajan kuitenkin, mutta kun ei koko ajan sellaista fiilistä, että nyt pitää tähän ja tähän, että tämä on ongelmakohta ja tämä on ongelmakohta, niin on ihan erilaista tehdä töitä. Ja sen huomaa myös muissa työkavereissa, joka taas auttaa siihen, että sitten ne ihmiset pystyvät olemaan enemmän läsnä asiakkaille, ihmiset osaa tehdä paljon parempia päätöksiä siinä vaiheessa. Ja muutenkin koko työilmapiiri on ihan erilainen. Ja niin, se nyt varmaan oli tiivistetty. Itse asiassa mulla on vielä tuossa, mä lupasin silloin tässä speakissä, kun oli tarkoitus pitää tosiaan vähän erilainen speakki, lupasin, että mä näytän, mitä työkaluja me käytetään. Mä laitan tämän slaidin tähän väliin, mä laitan tämän nyt tämän, verkkoon nämä slaidit, niin te pääsette tutkimaan noita, ja mä tosi mielelläni autan teitä, jos tulee jotain kysymyksiä, ihan mitä tahansa liittyen tiimityöskentelyyn, teknologiaan, mitä tahansa, niin voitte kysyä Twitterissä, voitte kysyä Slackissa, mä oon aika aktiivinen sielläkin. Ja tulkaa ihmeessä kyseleen tänäänkin, jos herää jotain kysymyksiä tämän kysymyssessarin jälkeenkin, tai että rohkenne kysyä siinä, niin tulkaa ihmeessä kysymään, että miten nyt tämän ongelman kanssa tai muuta. Mäkin olen vain 5 vuotta tehnyt näitä hommia, niin on kuitenkin aika paljon kerännyt näkemään. Ja sillä tavalla, että voi olla, että voisi olla jotain annettavaakin. Eli tiivistettynä, keskity oikeisiin asioihin. Se, mille sä palaat kaikkeen, niin ei välttämättä ole se ihan kaikkein tärkein juttu. Että kannattaa jaotella sitä energiaa, mihin sitä käyttää. Dokumentoi kaikki, mitä pystytään. Itse asiassa on väärässä järjestyksessä tässä. Mutta dokumentoi kaikki, aloita tänään dokumentoimaan, vaikka tekisit itsekseen hommia, niin aloita dokumentoimaan nyt. Sä saatat jossain vaiheessa ruveta perustamaan siitä sitä yritystä, ja silloin on tosi kiva, että sulla on asiat dokumentoituna, kun sulla tulee ensimmäinen työntekijä. Aloita pienestä, vie asiat tosi simppelinä, älä tee juttuja tavallaan muille designerille tai muille koodareille, vaan oikeasti mieti, että kelle sä teet näitä juttuja. Ja asiat tulee ottamaan aikaa. Se on, muista levätä, muista olla tosi tyytyväinen siihen, mitä jo tällä hetkellä teet, mitä jo tällä hetkellä osaat. Koska se stressi, mikä siitä tulee, että sä opet, se ei korvaa koskaan niitä menetettyjä, tai se oppiminen ei korvaa koskaan niitä menetettyjä päivää, mitä sä siihen stressiin ja kaikkeen muuhun kulutat. Ja siinä tiivistettynä, mitä mä halusin tänään kertoa. Kiitos Natanael, se oli mun mielestä aivan loistava aloituspuhe meille. Thank you very much, it was a great opening speech for us. So we have time for questions. This time you can answer it, have the questions in English or in Finnish. Eli voitte kysyä joko englanniksi tai suomeksi. Eli meillä on nyt aikaa kysymyksille. Meillä on mikrofonityyppejä täällä alakerrassa ja toinen mikrofonityyppi tulee sinne yläkertaan, eli myös yläkerrasta voi kysellä. Eli just raise your hands or hand if you want ask a question and we will get your mic. Here's one. Yes, terve Passegri, vanha tuttuja toista maailmasta. Mutta kiitos puheesta. Hyvin paljon samanlaisia kokemuksia meillä G-Worksissa ja työskentelee itse samassa roolissa kuin sinä meillä.
sellainen kysymys, kuinka paljon te kehitätte suurin piirtein näitä omia juttuja? Kuinka paljon teillä on aikaa niin kuin käyttää uusia asioiden opetteluun versus sitten asiakastöihin? Että asiakkaathan on ne, jotka tuo rahaa, mutta pitää myös kehittää. Paljon teille pystyy käyttämään siihen aikaa? Tuo on tosi hyvä kysymys. Ja niitä, meillä, ehkä, meillä on siis niitä, ja meillä on 13 työntekijää, me vaihdetaan suunnilleen ehkä, mitä mä sanoin, 600 000, voisiko tää, niin kuin tälle tilikaudelle. Ja niitä, meillä tekee no 4 VP:tä. Käytännössä ehkä se menee sillä tavalla. Mä kehitän siis meillä niin kuin kaikkea niitä. Meille tuli nyt uusi front-devaaja kanssa, joka niin kuin tykkää kanssa kehitellä paljon. Se on niin kuin ollut enemmän semmoinen mun intohimo juttu, mutta mä ehkä kehitän niin kuin, mä kehitän paljon muitakin juttuja kuin, niin kuin meidän teknologiaan liittyviä juttuja. Mä kehitän jonkun verran kaikkea meidän kaikkea, että miten me trakataan aikaa. Niin kuin kaikkea tuommoisia työnkulkuja. Ehkä mä suunnilleen puolet työajasta käytän siihen. Se on niin kuin suunnilleen se. Elikkä puolen ihmisen päivät ehkä. Ja sit me tehdään itse sillä tavalla nykyään, että kerran kuukaudessa me pidetään sille porukassa, että meillä on aina yksi aihe. Meillä oli ekana meidän tiedostoprotokolla ja nyt sitten tokana oli meidän projektihallinta. Ja me aina niin kuin mennään porukassa juttelemaan siitä, että hei, että meillä olisi tässä näitä tämmöisiä haasteita, että miten me ratkaistaan. Ja sitten me tiimiytetään se, että ketkä haluaa ratkaista sitä asiaa. Ja sitten niin kuin tehdään siinä samalla. Ehkä kerran kaksi kuukaudessa tehdään, niin kuin, kuukauden tai kahden välein suunnilleen tehdään niin tuommoisia juttuja. Että niin kuin suunnilleen sen verran, mitähän mä sanoisin. Joo, ehkä niin kuin puolikkaan henkilö kuukautta työtunnit. Joo, kiitos. Kiitos. Any more questions? That's a good one. Just be brave and ask something. Okay, Antti. Minkä verran sä arvioisit, että tällä hetkellä teillä on, tai sulla menee työtunteja viikossa, tai minkä verran sä oot onnistunut tiputtamaan siitä huonosta tilanteesta, mikä sulla silloin joskus oli? No minkä verran mä oon pystynyt tiputtamaan? Ja aika paljon. Mulla siis on niin kuin, nopeasti sanan tausta, että mä kerkesin siis polttaa itteni aika pahasti loppuun myös tuossa niin kuin välissä. Että ekan kahden vuoden jälkeen mä niin kuin kyykkäsin sen verran pahasti, että mulla kesti ehkä reilu vuosi niin kuin saa oikeasti itteni taas takaisin semmoiseen kuntoon. Mä tein siis, ympäri tuntista päivää siinä mielessä, että niin kuin vähintään ajattelin niitä asioita niin kuin läpi päivä. Nyt mä oon ottanut semmoisen, että mä teen 7 tuntia päivässä ja mä en tee sen yli. Välillä nyt on joutunut pikkasen joustaan siitä, mutta mä teen se 7 tuntisia päiviä ja sitten kun mä lähden toimistolta, mä unohan kaiken. Ja se on ollut tosi hyvä juttu. Se on jotenkin vielä tällä hetkellä vaatinut niin kuin noin lyhyitä päiviä siinä mielessä. Ja se on ollut kivaa myös. On ollut aikaa sitten niin kuin muullekin kuin työllä. Ja sitten on tosi freesinä pystynyt tekemään juttuja. Mutta aika paljon siis käytännössä, että siitä pahimmasta tilanteesta, kun teki jotain 10-12 tuntia, niin nyt oikeasti on pystynyt, meillä on nyt organisaatio onneksi kasvanut myös sen verran, taloudellistikin se niin kuin on mahdollista, mutta niin tekee 7 tuntista päivää ja se on ihan hyvä. Ei kuitenkaan 7 päivänä viikossa. Ei, 5 päivänä viikossa, joo. Hyvä tässä mennessä vielä. Jep, kiitoksia. Lisää kysymyksiä, kiitos. Tämä on sen verran mielenkiintoinen aihe, että oikeasti nyt kannattaa kysyä. Sieltä. Joo, kiitoksia puheesta. Semmoista, että miten te dokumentoitte, niin onko teillä jonkunnäköinen hierarkia? Eli tarkoitan tällä sitä, että miten muut sitten tietää, että mistä dokumentista mikäkin löytyy? Me ollaan tehty Google Docsiin. Tuo oli hyvä kysymys. Me ollaan tehty Google Docsiin tällä hetkellä. Meillä ei ole vielä niin paljon sitä dokumentaatiota, että sinne niin kuin ihan hukkuisi. Google Docsissa on se huono puoli, että siinä on aika huono searchi. Ja joten me ollaan vähän mietitty jo nyt, että ruvetaanko me kasvaan siitä pikkuhiljaa ulos. Mutta me ollaan tehty siis silleen, että me ollaan jaettu kansiot silleen, että meillä on vaikka design ja tekniikka. Niillä on omat dokumentaatiokansiot, sitten on yleiset asiat. Ja tekniikan sisällä meillä on niin kuin liittyen WordPressiin, meillä on palvelimia ja niin kuin muuta. Ne on vähän jaoteltu silleen. Eikä siinäkään ole vielä niin kuin mitään superjärkevää, mutta se on jo vähän parempi. Ja WordPressi me ollaan niin kuin jaettu useampaa eri sektiot. Meillä on niin kuin WordPress-projektin startti, jossa on niin kuin se, että miten me nostetaan meidän stäkki pystyyn ja sen tyyppisiä juttuja. Sitten niin kuin varsinainen se, että miten niitä kehitetään. Et siellä vaikka on lista plugineista, mitä me käytetään yleisemmin. Lista kaikista niin kuin toimintatavoista, mitä me käytetään yleisemmin. Me ollaan yritetty vähän silleen, niin kuin mahdollisimman kevyt joku kansiorakenne keksiä siihen. Vähän aikaa sieltä saattaa kestää, että mitä löytää juttuja, mutta niin kuin tällä hetkellä toimii ihan hyvin. Joku Evernotein tyyppinen juttu, jossa olisi tosi hyvä search, niin se voisi olla vielä vähän parempi, mutta ei olla vielä koettu niin kuin tarpeelliseksi.
Miten tota, jos joku teillä keksii jonkun uuden jutun, että nyt ruvetaan käyttämään vaikka bedrockia, niin miten te käytännössä ajatte sen siihen teidän prosessiin sisään? Meneekö se niin, että joku vaan rupeaa käyttämään ja muut seuraa perässä, vai miten teillä toi prosessi menee sen suhteen? No se on tällä hetkellä, mun on vähän vaikea vastata tuohon, kun käytännössä niin kuin tähän mennessä suuri osa kaikesta tuommoista on mennyt silleen, että ne on ollut niin kuin musta lähtö. Sitten meillä niin kuin osa kehittäjistä ei ole niin intohimoisia noihin liittyä. Nyt voi tilanne pikkasen muuttua, kun meille tuli just uusi kaveri siihen hommaan, mutta käytännössä siis se menee varmaan sillä tavalla, että jos jollekin tulee joku idea siitä, niin sitten se rupeaa itse käyttämään sitä ja sitten presentoi, että miten tämä homma toimii. Sitten sen jälkeen se on varmaan yleisimmin mennyt silleen, että mä oon sitten käynyt sen läpi vielä ja katsonut sen kaikki rajoitukset ja muut ja vähän vertailu sitä. Ja sitten sen jälkeen ollaan päätetty, että joo, ruvetaan käyttämään tätä. Ja siinäkin kestää siis oikeasti, niin kuin, me ruvettiin käyttämään bedrockia vaikka, niin siinä kesti ehkä puolisen vuotta, että me ruvettiin niin kuin, käyttämään sit sitä niin kuin, oikeastaan täysmittaisesti. Et siinä kestää tosi pitkään kuitenkin sit loppupeleissä se, että sä opetat ihmiset, hei, käytä nyt tota ja tehdään nyt tällä tavalla, vaikka niitä yksinkertaistaisiin asioita kuinka paljon niille tyypeille. Mutta joo, mulla ei ole niinku hirveän hyvää vastausta tuohon, koska meillä on niinku suuri osa mennyt tällä hetkellä mun kautta, mikä tuntuu olevan aika yleinen käytäntö, niinku varsinkin tämmöisissä pienemmissä toimistoissa. Todella hyvin. Joo, se on riittänyt mielettömän hyvin kyllä. Se ei olla kaivattu oikein mitään, mutta me itse asiassa hauska tommosia, niin kuin tommosia softiin liittyen. Me alkuun siis ruvettiin, me kokeiltiin vähän kaikenlaisia projektinhallintasoftia. Sitten me ruvettiin käyttämään CRM:ää kanssa, mutta sitten me ollaan toimittu oikeastaan vähän 4 vuotta ilman CRM:ää. Alkuun se tuntui siltä, että se oli niin kuin ihan overkill meidän porukalle. Et tavallaan me ollaan yritetty pitää mahdollisimman niin kuin simppeleinä nuo työkalut muutenkin. Et Basecamp, me ollaan viritelty siihen nyt kaikkea semmoisia omia nimeämiskäytäntöjä, että me laitetaan hakasulkuun esiin, että missä vaiheessa joku taski on menossa, ja laitetaan hakasulkuihin asiakkaille niin kuin arvioita siitä, että okei, tähän menee designin osalta tämän verran tunteja, tähän menee tekniikan osalta tämän verran tunteja. Se kuitenkin on se, siihen pystyy keksimään niin paljon kaikenlaisia semmoisia kivoja pikkujuttuja, että se on riittänyt tosi hyvin. Ja meillä on kaikki asiakkaat, me otetaan myös asiakaskommunikaatiot tavallaan Basecampin kautta kokonaan, että me ollaan yritetty päästä sähköpostista eroon, niin en mä ole keksinyt vielä parempaa työkalua siihen. Toiminut tosi hyvin. Eli alkuperäinen kysymys, että kuului, niin oli Basecampista, että joo, mikä työkalu oli käytössä tässä, mikä mainittiin. Meillä on vieläkin aikaa kysymykselle. Löytyykö yläkerrasta kautta alakerrasta vielä kysymyksiä? Any more questions over here? Moikka. Kiinnostaisi tuota tietää, että löytäisi te jotain dokumentteja myös sinne projektin yhteyteen, niin kuin mistä tavallaan tämä kysymys kumpuaa, niin tosi paljon migratoinut itse niin kuin jonkun muun tekemiä saitteja jostain muualta jonnekin muualle. Siellä ei koskaan ole ikinä kerrottuna yhtään mitään mistään, ja kaikki vaan olettaa, että no niin, kyllähän tämä jatkokehittäjä sitten tietää, miten tämä homma toimii. Ja kiinnostaisi tavallaan tietää, että mitkä olisi sellaisia hyviä ehkä tapoja tavallaan, että miten kenties, jos tämä projekti siirtyy tästä jollekin muulle, niin miten se saa koppia sitten myöhemmin siitä projektista? Erittäin hyvä kysymys. Mulla on siis jonkunnäköinen dokumentaatio, kun meillä siis se, meidän stack on, ei ole hirveän monimutkainen, me käytetään bedrockia siinä ja sitten niin mä oon vähän viritellyt kaikenlaista pientä siinä, mutta meillä ei ole siis suoranaisesti siihen niin projektin juureen laittu mihinkään readmeihin tai muuhun silleen niin mitään kaiken kattavaa. Se on tosi vaikeaa, kun miettii sitä, että on Windowsille eri jutut ja sitten Macille. Sitten kun osa saattaa tulla, jotka rupeaa kehittämään sitä, saattaa tulla semmoista, että ne ei edes osaa PHPta. Niin me ollaan tehty sitten sillä tavalla, että me ollaan yritetty olla mahdollisimman kivoja siinä mielessä, että meillä on lähtenyt välillä asiakkaita toisille toimistolle. Se on ollut niin kuin yhteisestä päätöksestä ja tosi hyvä sillä tavalla. Niin me ollaan autettu mahdollisimman hyvin, vaan mä oon kirjoitellut pitkiä sähköposteja sit niille ihmisille, jotka rupeaa kehittämään sitä. Ja niin kuin dokumentoinut tavallaan siitä lähtökohdasta, että okei, teillä nyt on Windows-koneita ja sulla on nyt tuommoiset taidot, että niin kuin mä annan nämä tiedot sulle, että ne pystyy jatkamaan sitä kautta. Se ei ole ollut mikään semmoinen hirveä iso ongelma. Mun mielestä kannattaa ehkä tehdä tolla tavalla sen sijaan, että yrittäisi tehdä jotain kaiken kattavaa silleen, niin kuin dokumentaatiot, koska meilläkin kuitenkin aika pitkät ne dokumentaatiot on, millä niin kuin me sisäisesti tehdään, ja kun me tehdään suurimmaksi Macillä, niin meillä on aika pitkiä dokkareita siitä, että miten se meidän stack toimii. Niin sitten jos joku Windows-käyttäjä tulee siihen, niin se on tosi vaikea tavalla niin kuin heität sen dokkareita, että ne on selvittelet tuosta nyt jutut. Mieluummin sitten niin kuin antaa henkilökohtaisesti, että hei, että jos sulla on tämmöinen ongelma, mä jäsen tämän kanssa, että saat sen homman pystyyn. Siinä ei ollut mitään äänenpainoista, että joku Windows käyttäjä. Meillä on vieläkin 1/2 kysymykselle aikaa. Vieläkö löytyisi
halukkaita tuolta takaa. Where is my in the back? Haloo, no niin. Hei, toi puhuit siitä, että millaisilla välineillä te yleensä teette, mitä siellä on ympäristössä, vagranttia ja tällaista, mutta kuinka paljon te olette vakioinut esimerkiksi sitä itse tuotantoa, että siellä on tiettyjä plukareita, tiettyjä kehyksiä, tiettyjä JavaScript-kehyksiä, vai voiko tyyliin uusi kehittäjä repästä yhtäkkiä, että mäpä teen tämän homman Reactilla, kun tämä on kiva juttu. Eli koska te ilmeisesti myös hostaatte, niin siinä on sitten se pieni kysymys, että mitä sitten, kun seuraava kaveri hyppää siihen, joka ei osaa sitä. Kyllä. Me ollaan vakioitu tosi paljon. Noin pienessä porukassa on pakko vakioida juttuja. Et se on niinku, käytännössä me auditoidaan kaikki, mitä me ruvetaan niinku käyttämään. Meillä ei ole sellaista kulttuuria ja toivon, että ei... Tai niinku mun mielestä se on varsinkin noin pienessä tiimissä tosi haasteellinen kulttuuri. Että ihmiset niinku ottaa vaan jonkun, että hei, nyt voisi vaikka tekemään tämän projektin vaikka Nodella. Sitten yksi ihminen osaa sitä Nodea. Ja sitten jos se on sairaana tai jotain muuta ja sille pitäisi tehdä jotain, niin se on tosi, tosi hankala paikka. Et me ollaan yritetty vakioittaa pluginit oikeastaan, mitä me käytetään. Sitten me ollaan ruvettu nyt pikkuhiljaa kasaan semmoista omaa, meillä siis on oma tämmöinen starteriteema, mutta sen lisäksi me ollaan ruvettu tekemään siihen tämmöisiä niin kuin moduuleita, eli tyylejä, millä me tehdään vaikka jotain slidereita tai kaikenlaisia erilaisia elementtejä. Me ollaan niin kuin yritetty sille, että niitä pystyisi suoraan vaan napsiin siellä, että niin kuin kaikki tietää suunnilleen, että kun se hyppää siihen projektiin, että hei, nämä on näillä tutuilla työkaluilla, että nämä formeihin käyttää vaikka jotain Gravity Formsia, ettei kukaan lähde sooloon millään Contact Form 7 ja niin kuin sen tyyppisiä. Et ollaan yritetty vakioida mahdollisimman paljon, koska se olisi ihan hullua. Jos me yritetään kuitenkin tehdä silleen, että jokainen tyyppi pystyisi tekemään kaikkia projekteja, mitä meillä on sisässä, niin siksi se on niin kuin ollut pakko vakioida. Ja se on toiminut hyvin. Se on niin kuin, suosittelen kyllä lämpimästi, jos on pieni porukka. Jep, onko jollakin vielä viimeisen kysymyksen aihe mielessä? We have time, one more question. Anyone? Okay, if not, then let's give it a big hand for Natanael once more. Kiitos.